Niin sitten kun oli pyykkikoneen kanssa vähän ongelmia, mä jäinkin istumaan sinne lattialle ja luin samalla raamattamaan. Tänne ei tule kukaan mua häiritse. Hei, tervetuloa meille taas. Ja tänään on aika hauska päivä, koska meillä on vieraana aivan ihastuttava sisko täältä Hämeenlinnasta. Ja syy, minkä takia mä oon nyt ottanut tänne ystävän, on se, että me puhutaan avioliitosta ja perheestä. Ja tämä nainen on mun mielestä supernainen, koska hän on kahden lapsen äiti ja 20 vuoden ajalta vaimo, mutta sen lisäksi hän on myös sijaisäiti ollut lähes sen oikeastaan aika lailla sen 20 vuotta. Niin, okay. Ja jotenkin sitten mä ajattelin, että me saadaan nyt tosi mahtavaa näkökulmaa siitä, että mitä on, kun äitiys on oikeasti kutsumus, siis kaikista sillä syvimmällä tavalla, mitä se voi olla. Mutta siis mun kanssa on täällä Outi Sallinen. Moikka ja tervetuloa. Kiitos. Aloitetaan siitä, että kerro siitä, että minkälainen perhe suunnilleen, on monia asioita, mitä sä et voi kertoa tietenkään sun työstakia, mutta minkälainen tällä hetkellä on teidän perhe? Meidän perheeseen kuuluu minä ja mun mies ja sitten mun kaksi itse synnyttämää lasta, 17-vuotias ja 15-vuotias, ja sitten on kolme tällaista muiden äitien mahasta tullutta. Ja he ovat niin kuin nytten 14, 11 ja 9, kauheita kun ei mennä muista, mutta niin, sen ikäisiä on meidän nyt. Toi on mun mielestä huikeeta sen takia, koska nyt mietitään, miten paljon Raamattu puhuu siitä, että meidän pitäisi pitää huolta orvoista ja niin kuin oikeasti jotenkin mä ajattelen, että se, että avaa oman kotinsa ja oman mukavuutensa sille, että voi tietyllä tavalla niin kuin auttaa jotain toista, niin mielestäni on aivan mieletöntä. Mutta siellä varmasti on myös semmoisia, ettei aina niin kuin tunnu sankarilliselta. Niin kerro mulle nyt ensin, että mistä te lähditte, siis kun jos miettii, että te olette mennyt naimisiin 20 vuotta sitten. Joo. Ja about samoihin aikoihin te olette lähes heti alkanut ottaa lapsia, niin mistä teillä on niin kuin Jopin kanssa syntynyt tämmöinen ajatus, että te haluatte? No siis mun äiti ja isä on ollut siis sellainen kriisiperhe, mihin silloin kun mä ollut teini, niin äiti ja isä oli sillä, että meille saattoi tuo poliisi tuoda yöllä jonkun vauvan ja sitten se oli meillä jonkun muutaman päivän tai sitten jotkut sisarukset. Ja sitten muistan niitä hetkiä jotenkin silloin, no mitä mä oon ollut 15-17-vuotias, että ajatellut, että jos mä joskus itse keitän puuroa jollekin, niin mulla täytyy olla niin kuin mahdollisuus ottaa myös joku sellainen, joka tarvii sitä puuron keittoa, niin sitten meille asumaan. Ja jotenkin kun Jopin kanssa sitten ruvettiin seurustelemaan, niin meidän äitillä ja isällä asui vielä tällainen pitkäaikainen sijaispoika. Ja silloin puhuttiin siitä, että niin välttämättä ei tarvitsisi omia lapsia tehdä ollenkaan. Että voisi niin antaa kodin sellaiselle, joka ei voi jostain syystä asua sitten omien vanhempien luona. Että ihan siitä, kyllä, niin kuin Joppi sanoikin, että se oli kyllä alusta asti itsestään selvää, että meidän koti avautuu sitten myös tällaisille. Oliko se selkeästi teille sen lisäksi, että se oli tietenkin tämmöinen, niin kuin mikä sulla oli perheessä, ja sitten se oli myöskin niin, että teillä oli niin kuin sydän auki, että ajattelitte, että me halutaan auttaa, mutta liittyykö se mitenkin teidän usko, oliko teille selkeästi, liittyykö se jotenkin teidän vakaumuksen, ajattelitteko se mitenkään sitä semmoisena asiana, vai oliko se vaan niin luonnosta, että me vaan avataan meidän ovet ja... No en mä ehkä tiedä sillä, että mä en haluaisi välttämättä mitään sädekehää niin kuin oman pään päälle sen, tai että kaikki olisi niin kuin jotenkin hengellistä, mutta kyllähän se varmaan niin kuin se, että mulla on vahva kutsumus ollut aina lapsityöhön ja siihen sellaiseen, että mitä pienempänä ihminen voisi tehdä ratkaisun niin kuin Jumalan puolelle, niin se olisi aina parempi. Niin ehkä tavallaan siltä kautta niin kuin se ajattelu, että mä en voi voittaa ehkä kaikkia maailman lapsia tai mä en voi ehkä koko Hämeenlinnan niin kuin evankelioida kaikkia lapsia, mutta jos mä voin yhden ihmisen elämän pelastaa, että se voi niin kuin saada paremman elämän sipsuissa, niin se voi olla aina... Niin kuin parempi kuin että sitten yrittää niin kuin syleillä koko maailmaa. Et jotenkin ehkä sellainen pieni on kaunista ajatus on ollut aina, että jos yhdenkin voisi pelastaa, niin... Mun mielestä se on tosi upeaa. Ja sitten niin kuin tavallaan vahvistaa myös sitä, mitä on itsellä ollut, mitä Jumala on tosi paljon puhunut siitä, että sen sijaan, että rupeaisi katsomaan, että nyt mä meen pelastamaan ne Afrikan lapset tai jotain semmoisia, ei vaan pysähtyy tähän hetkeen, mitä mä voin nyt tehdä, mikä on se mun ympäristö, mitä mä voin tehdä näillä voimavaroilla ja taidoilla, mitä mulla nyt on. Että tavallaan semmoinen sitkuajattelu, niin sit sä et tule ikinä tekemään ehkä mitään. Että sen sijaan aloittaa just siinä, missä on nyt ja sillä, mitä on. Mun mielestä se on mahtavaa. No sitten, toinen asia, mistä puhutaan, ja puhutaan näitä vähän limikkäin, mutta avioliitto. Ja nyt tuolla on sitten, jos nyt katsoo, siellä äiti, joka on uupunut ja väsynyt siellä lasten kanssa ja tuntuu, että niin kuin se kutsumus on hukkunut. Ei oikeasti muista, että miksi mä oikeasti edes teen tätä asiaa.
ja voi tulla, että se alkaa niinku siihen avioliittoon ja siitä tulee kilpailu, että kumpi ja näin. Niin musta on ensinnäkin se, että teistä ei ole kumpikaan selkeästi, että mies on vaikka töissä ja äiti kotona, vaan että te olette molemmat kotona. Tämä on teidän molempien ura niin sanotusti. Kyllä. Niin tota, että miten te vaalitte teidän perheen yhteisenkin, koska sitten kun teille tulee lapsia ja ne tulee vaikeista oloista ja muuta, niin helppoahan se ei ole millään tavalla ollut. Että te olette tavallaan koko ajan siinä vauvavuosissa jollain tavalla enemmän tai vähemmän. Kyllä. Niin, miten te olette avioparina niin kuin selvinnyt tuommoisista asioista? Onko teillä jotain vinkkejä meille nuoremmille vaimoille? Tuo on paha kysymys, koska itsekin mietin, että voiko mä olen toiminut tosi tyhmästi jotenkin silloin kauan sitten, kymmeniä vuosia sitten. Että jotenkin niin kuin, nyt näillä aivoilla ajattelen, että vaikka tämä individualistinen aika on sitä, että mulla pitää olla omaa aikaa ja mun pitää saada niin kuin itselleni oma harrastus ja kaikki, niin musta siinä vauvavuosina siinä ei ole kyllä niin kuin sinänsä mitään pahaa, koska on ihan hyvä lähteä välillä sieltä kotoa pois, vaikka ihan pienellä korttelin ympäri kierroslenkille. Se ei tarvitse olla välttämättä, meillä se ei koskaan toteutunut niin, että mulla olisi ollut joku tietty päivä, vaikka torstaina joku laulutunti tai jotakin, koska se ei kerta kaikkiaan vaan meidän siinä potissa niin kuin onnistunut. Mä olin välillä sitä tosi katkera, että kun mulla on yksi harrastus ja mä en sitä edes saa käydä. Mutta sitten jotenkin sitä ajattelin niin, että, no, että ei pidä ottaa sellaista harrastusta, mikä on joku tietty kelloaika, joku tietty päivä, vaan että pitää ottaa silloin, kun pystyy, niin lähteä siitä käymään siellä lenkillä. Tai vaikka vaan kaupassa, niin kun välillä mun on naurattu, että mä kävin harrastamassa kaupassa käyntiä, että kävin yksin kaupassa. Että tota, mutta et sai vähän sitä päähän sitä sellaista tilaa siihen tota, alkuaikaan, kun omatkin oli pieniä, niin tota, oli sellainen olo, meillä oli 5 niin kuin omien lisäksi 3 sitten vielä pientä, niin kyllä silloin oli sellainen olo, että ei tästä, niin kuin, ja Jopi oli silloin muualla töissä, niin tota, silloin alkuun oli kyllä sellainen olo, että ei tästä selvitä, mutta sitten taas heti, kun sai sen oman hetken, ja siitä oli kyllä tärkeä pitää kiinni, että kyllä mä siihen niin kuin rohkaisen, että pyytää jonkun naapurin tytön vaikka vähäksi aikaa kotiin, vahtii niitä lapsia, kun ne nukkuu, tai että lähtee itse vähäksi aikaa siitä turmuheista pois. Ja sitten totta kai, siis onhan se miehelläkin se sama, mutta jos, varsinkin jos on se tilanne, että on yksin kotona ja mies on töissä, niin sehän hän saa tavallaan sitä aivojumppaa muuallakin ja vähän erilaista. Niin mä mietin sitä, kun mä oon itsekin ollut siis töissä, niin siellä on lakisääteiset tauot, jolloin kukaan ei häiritse, vaikka mä oon sairaanhoitaja ja meillä on siis, aina sanotaan, että sairaanhoitajat ei saa taukeansa, kyllä ne saa enemmän kuin kotiäiti. Se on kuitenkin niin kuin fakta, että kuitenkin sä voit vetäytyä sinne taukotilaan ja vaikka sanoa, että mun on ihan pakko nyt ottaa se breikki ja syödä ja sä saat sen, vaikka se olisi lyhyempi joskus tiukkoina päivinä, niin kyllä, niin mutta sitten kotiäitinä, niin mietinpähän tänään taas, kun kävin suihkussa ja sinne äänkäs 3 lasta mun kanssa, niin mietin, että mikään ei ole omaa tietyllä tavalla, että sitten se muuttuu se. Mutta tossakin tavallaan se rajan asettelu, että eihän ne lapset rikki mene, jos sä sanot, että äiti on nyt 2 minuuttia suihkussa, eikä ne niin kuin kuole tänne niin kuin leikkeihinsä. Et siinä mielessä niin kuin, ehkä äidit me ollaan sellaisia, että me sitten annetaan niiden lasten vyöryä myös meidän niin kuin vessaretkille ja muualle. Tai sitten ne takoo siellä vessan oven takana, että äiti. Hätä heti. Apua äiti, mitä sä teet? Niin, tota, mutta täytyy sanoa, että vaikka meillä nyt nuorimmani onkin 9, niin mulla silti on usein vessan ovi auki, että mä en vieläkään käy yksin vessassa. Että se on myös meillä. Niin. Tämä ihana tapa. Että siitä on tullut niin, yhteinen tiedä, niin koko perheen asia. Niin. Joskus kun tulee vieraita, niin hauskaa on se, että joskus sä oot ollut vessassa. On niin tottunut siihen. Nimenomaan. Yhtäkkiä kesken. Tajua, että oh. Niin kuin mä oon miettinyt itsekin tosi paljon, että mä sain breikin sillä, että mä menin välillä töihin. Mm. Ja tavallaan mä sain semmoisen, niin kuin, että mun aivot kävi uudelleen, että ei mikä oikeasti on tässä elämässä tärkeintä. Mä pääsin niin kuin nollaamaan sen ja muistamaan sen, että tämähän on itse asiassa maailman tärkein työ. Mutta se vaati sen, että mä menin pois, että mä tajusin, että tuollahan mun kuuluu koko ajan ollakin. Niin sitten jotenkin mulla on tullut hirveän tärkeäksi muistaa ihmisiä siitä, että voiko tärkeämpää asiaa ihmisellä olla, kun kasvattaa lapsista, ei uhreja, vaan niin kuin niitä taakkojen kantajia, valoa niin kuin tähän maailmaan. Ja mä mietin, että te teette nimenomaan just sitä ja vielä lapsilla, joilla saattaa olla ne lähtöpisteet ollut semmoiset, että se on niin kuin ekstra paljon vaatii semmoista. Että siellä varmaan teillä kuitenkin se kutsumus, keskeisyys tai jotenkin se tavoite, mitä te oikeasti teette, niin joudutteko te jotenkin terottaa toisianne, että miksi te teette edelleen tätä? Ja kyllä sitten välillä niin kuin tulee sellainen olo. Totta kai siis on niitä päiviä, että ajattelee, että hei oikeasti tämä on niin kuin ihan hullua, että mä koko elämäni niin kuin satsaan tällaiseen, mikä tavallaan eihän se siinä hetkessä just näy.
Mutta sitten meillä on ihan mahtava tilanne siitä, että meillä on niin kuin ympärillä tukihenkilöitä, joiden kanssa me ollaan tehty oikeastaan melkein tämä koko 17 vuotta nyt niin kuin yhdessä hommia, työnohjaajat ja tällaiset, niin sitten kun he muistuttaa siitä, että hei, muistatteko sitä, mistä että ollaan lähdetty tai mitä, niin kuin, mitä sillekin kuuluu, sille tyypille, joka teillä on asunut ja näin, niin sitä ajattelee, että niin aivan, että kyllä se kantaa. Ja niin kuin tavallaan, että eihän meidän tehtävä olekaan nähdä sitä, että he työllistyy tai perustaa perheen. Välttämättä me ei nähdä niitä ollenkaan, mutta se, että me ollaan annettu se hetki ja se kasvuympäristö, se rakkaus, mitä me ollaan voitu. Ja tavallaan niin kuin, jotenkin itse ajattelee, että kun sen ymmärtäisi niin kuin myös omien lasten kohdalla, että eihän me voida tietää, mitä he valitsee. He valitsee itse sen sitten, mitä he valitsee, mutta jos me annetaan heille niin kuin se aika ja se rakkaus, mitä meillä on nyt mahdollista antaa, niin kyllähän se kantaa eteenpäin. Että tokihan he voi suuttua meille jostakin ja laittaa välit poikki, eikä se ei ole meidän valinta. Mutta me ollaan niin kuin aikuisina annettu, että ne ei ainakaan sen takia tee sitä, että kun ei koskaan ollut meidän kanssa tai ne ei koskaan antanut sitä aikaa. Et mä oon jotenkin itse ajatellut, että mä haluan niin kuin lasten kanssa olla niin, kuin niin paljon kuin vaan mahdollista. Ja välillä se on niin kuin ollutkin omille kauhean kipu, että kun me ei ole mitenkään normaaleja, että itse aina kotona, että mennyt töihin, että mä haluan olla kotona iltapäivät yksin. Ja sitten kun on ollutkin niitä tilanteita, että me ollaan oltukin pois, niin ei ole montaa päivää kuin sitten, että äiti, ettehän se, niin kuin, eihän tämä nyt ole jatkuva tilanne. Että sitten kuitenkin se turvallisuus, mitä aikuisen läsnäolo niin kuin antaa nykypäivänä. Että kun voi tulla kotiin, heittää repun nurkkaa ja heti kertoo ne kouluhuolet, sen, että jotain on kiusattu. Ei välttämättä itteensä, vaan jotakin toista. Ja voi tuoda ne murheet siihen. Niin kyllä se on älytön voimavara lapselle se, että siellä on vanhempi kotona. Mm-hmm. Ja kyllä mä mietin, kun tunnen teidän perhettä, niin tiedän sen, että mä oon, ja ollaan Laurin kanssa monesti mietitty, että se on niin kuin, teidän lapset jotenkin hirveän poikkeuksellisia, ihan huolimatta, onko biologisia tai ei, että jotenkin se näkyy se panostus, mitä te olette tehnyt sille, että se on, niin kuin, se on ihan kuin olisi rahaa laittanut pankkiin, se mitä te olette tehnyt ihan oikeasti lapsille. Se on mun mielestä semmoinen asia, mitä me niin kuin kadotetaan tässä, koska yhteiskunta nyt painostaa, että naiset äkkiä töihin, kaikki äkkiä töihin, kaikki päiväkotiin, eihän kun se olisi nyt ratkaisu, että ne muutama väsynyt hoitaja siellä, sitä isoa laumaa, niin kaikista lapsista tulee täydellisiä ja sosiaalisia ja oppii kaikki hienot asiat. Ja sitten todellisuus on se, että oikeasti tosi monet perheet voi huonosti. Vanhemmat on tosi uupuneita siihen kierteeseen. Me oltiin vuosi siinä, niin kuin ihan sillä, että me oltiin täyspäivätyössä molemmat ja lapset päiväkodissa, niin me oltiin aivan väsyneitä. Se oli ihan hirveätä aikaa. Niin jotenkin mä ajattelen niin, että joskus muistutettaisiin siitä, että se raha ei ole tärkeää, uran kyllä saa, mutta nyt on tämä hetki ja se panostus, se oikeasti tulee kantaa niin paljon parempaa hedelmää, jos nyt antaa sille niin kuin aikaa. Ja tavallaan mä ajattelen myös niin kuin hengellisesti, että perhe on Jumalan suunnitelma. Jumala suunnitteli sen. Ja nyt jos ajatellaan taas mennään niin kuin tosi hengellisiä asioihin, niin paholainen vihaa perheitä. Paholainen haluaisi, että perheet olisi rikki erillään, kaikki yksin, selviää omista ongelmistaan. Jumala rakastaa, seurakunta on perhe, ydinperhe. Niin kuin nämä kaikki, nämä on Jumalan suunnitelma. Jumala haluaa, että me ollaan yhteydessä ja yhdessä ja läsnä kuin jollain on, ja niin kuin toisiamme varten. Niin mä ajattelen, että vitsi, me kadotetaan jotain, jos me unohdetaan jotenkin. Ja se ei tarkoita aina sitä, että kaikki voi jäädä kotiin, se ei aina ole mahdollista. Mutta se, että niinku, jos pystyy panostamaan jollain tavalla niinku, henkisesti antaa sen, mitä pystyy, niin se on mun mielestä se on ihan mieletön sijoitus. Tämä on mulle sellainen oivallus, joka on muuttanut tosi paljon meidän elämästä. Ja sitten se, että jos niinku ajattelee, että se on kuitenkin tosi ohikiitävä hetki, se, että lapset on pieniä ja kouluelämä kohta vie ja syö ne niinku mennessä, eikä ne sitten enää niinku, niin paljon kaipaa. Niin tavallaan, että kun pystyisi itsensä sillä lailla rauhoittamaan siihen, että hei, että mun elämä ei lopu. Että sitten me ollaan niitä aikuisia, jotka itkee sitten, kun lapset täyttää 15 ja 17, että kun mä en koskaan niiden kanssa ehtinyt mitään. Koska se aika menee niin tosi nopeasti. Se on ihan oikeasti totta. Ja sitten tuo, että jos sulla ei ole suhdetta nyt pienenä, niin miten sulla olisi teini-ikäiseen? Että se niin kuin, todennäköisyys on aika pieni, että teini tulee kertoa sulle asioita, jos sä et pienenä ole luonut sitä pohjaa, että ne voi oikeasti puhua. Ja sitten niin kuin, mäkin olen nähnyt teidän teinit hyppää koulun jälkeen syliin vielä halittava, kun niin pitkeä ja isoja äiti ottaa syliin. Niin. Mun mielestä siinä on vain jotain, se on, niin kuin, se on hieno kuva siitä tavallaan siitä perheestä, että se ei niin kuin lakkaa siihen, että toinen kasvaa ulos siitä sylikoosta. Että silti se syli on aina avoin. Ja jotenkin mä itse ajattelen sitä, että Jumala ei tule meiltä kysymään, että kuinka monta touhustelua sä kerkesit tekemään tai mitä, vaan se kysyy, että miten sä rakastit. Mm-hmm. Että niin kun, se,
se on mun mielestä, mua puhuttelee eniten tavallaan, että ne, jotka mulle on annettu, niin miten mä niitä rakastin. Et tokihan siis maailmassa on hirveästi ihmiset, jotka tarvii rakkautta ja miten sä rakastat jotain niin kuin sellaista, joka ei ole sun kanssa samaa mieltä tai jotenkin näin, mutta niin kuin se, että enemmän ensisijaisesti sun pitäisi rakastaa niitä, jotka on sun, sulle annettu, sun perheeseen. Ja niin kuin tavallaan itse ajattelen niin, että joka päivälle saadaan kyllä se voima. Niin kuin jotenkin sillä lailla mä itse tätä ajattelin, että vaikka on niitä päiviä, että tuntuu, että niin kuin ei mitenkään jaksaisi kasvattaa niitä lapsia tai ohjata tai rakastaa, kun niissä on niin rikkinäisyyttä. Mutta sitten se, että kuitenkin jokaiselle päivälle Jumala on luvannut antaa sen voiman, jos me etsitään häntä ja vietetään hänen kanssa aikaa. Että sittenhän, jos me siitä luovutaan, että me ei niin kuin olla Jumalan yhteydessä, me joudutaan ruveta tekemään omassa voimassa töitä ja sitten me uuvutaan. Niin mä sen ajattelin. Toi on aivan täysin mulle ollut tullut niin eläväksi toi asia. Että on koittanut sitä tietä. Ilman Jumalaa tavallaan näistä Jumala ollut jossain siellä, mutta mä en ole pyytänyt häneltä apua. Niin kuin tavallaan, no, kädet ristiin, se huolehtiminen vie saman energian kuin se, että mä sanoisin, että auta mua. Ja se, että mä oikeasti aina käännyn isän puoleen, niin se antaakin mulle sen voiman, että joka päivä on se ilo palvella mun perheen. No okei, ei ihan joka päivä on ilo, mutta sanotaan näin, että silti mä saan aina sitä sen voimaa. Ja mä selviän niistä päivistä. Ja ne pahatkin päivät, niin niillä oli joku syy ja tarkoitus. Ja ne kasvattaa meitä. Niin, mutta sitten sekään ei tarvitse välttämättä olla sitä, mitä ihailen sinussa, että teet sitä, että herät aamulla aikaisemmin ja niin kuin vietät aikaa Jumalan kanssa. Mutta musta ei ole ollut siihen, niin mä oon käyttänyt sitä lähinnä silloin, kun mä täytän tiskikonetta. Niin. Silloin ei tule kukaan mua häiritse. Ei sinne vessaan tule, jos otat tiskikonetta, kun täytät, ei kukaan häiritse. Tai jos menet pyykikonetta täyttää, sitä vähemmän vielä siellä on niinku petahoja. Mä oon oikeesti nyt pitänyt sitä, että nytkin viimeksi oikein, tää on nyt hurskastelua, mutta niinku sit kun oli pyykkikoneen kanssa vähän ongelmia, mä jäänkin istumaan sinne lattialle ja luin samalla raamattomaan. Tänne ei tuu kukaan mua häiritse. Ei niitten tarvitse, että se hajosi. Äiti täällä laittaa pyykkejä. Vähän oli ongelmia suodattimien kanssa, niin sit mä vahdin vaan, että se toimii, niin sit samalla siinä istuin ja vahdin sitä ja luin raamattomaan, että kukaan ei itse asiassa täällä pyykkihuoneessa mua kyllä häiritse. Sitten täytyy löytää myös ne paikat, mihin ne seuralaiset eivät tule. Kyllä. Mulla se on ollut käytännön asia. Se on ainoa, milloin meillä ei ole hereillä ketään. Ja vielä, koska meidän lapset on sen verran pieniä, että ne haluaa ottaa pyykkien kanssa. Ja tiskien kanssa. Ja mä mielellään en ottaisi apua niiden kanssa. Ja mä yritän tehdä ne mahdollisimman nopeasti. Mulla on se ollut, se on se hetki, milloin kukaan ei edes Lauri ole hereillä. Ja sitten kun meillä on kuitenkin aika, Lauri työskentelee paljon kotona. No okei, teilläkin on kaikki kyllä kotona. Mutta siis meilläkin on kaikki aina kotona. Niin sitten jotenkin, mikä on semmoinen aika, että mä voin oikeasti rauhassa, vaikka itkeä Jumala edessä tai muuta. Niin mulle se oli se käytännöllä. Mutta mä uskon tohon, että jokainen miettikää se oma käytännöllinen aika. Mikä se on se niin kuin päivän aika, milloin itselle onnistuu, koska jotain aikaa me tarvitaan. Ja se ei ole sitä, että me saataisiin sille kirkkaampi kruunu, vaan me tarvitaan sitä. Se on se meidän latautumispiste. Koska niin kuin mä näin semmoisen, yksi saarnaaja vaan, että miettikää, että kun käytte lomalla, niin miten uupuneita te olette sen jälkeen. Ja se kertoo just siitä, että ei mikään pina colada biitsillä. Ne on ihan kivoja asioita, mut ne ei oikeasti lataa sua, koska sit sä tuut takaisin ja sä oot lomaväsymys sen jälkeen. Niin jotenkin se Jeesus on ainoa. Se on ainoa semmoinen todellinen, mistä sä saat semmoista yliluonnollista rauhaa ja voimaa. Ja kyllä mä myönnän sen, että mulla oli kans sellainen aika, että mä jotenkin se touhustelu ja se vei mut enemmän kuin se Jumalan niin kuin kanssa oleminen. Niin silloin mä sain lapsilta kaikista niiden palautetta sitä, että miksi sä aina raivoot ja miksi sä oot aina noin vihanen ja miksi niin kuin sä oot tommonen. Ja kunnes mä itse heräsin siihen, että aivan, että ei se olekaan se, että mä touhuan monessa jutussa mukana, niin se ei välttämättä olekaan se asia, vaan se, että mä vietän niin kuin henkilökohtaista aikaa Jumalan kanssa. No nyt sitten me mennään puhumaan vähän vielä avioliitosta. No niin, jännittävä. Ihanaa, avioliitot. Me ollaan oltu 10 vuotta naimisissa, me ollaan käyty kaikenlaisia teitä ja se ei ollut aina helppoa, mutta miten teillä näkyy vaikka teidän rakkauden vaaliminen siinä kaikissa hurlumheissa tai miten te pidätte huolta, että te kunnioitatte toisenne kilvan ja... No ihan alusta alkaen, jos ajatellaan, että me tehtiin se valinta, että me ollaan säästetty kumminkin seksi esimerkiksi niin kuin avioliittoon, että me ei olla sitä kokeiltu edes ja jos nyt siitä lähdetään, niin jos oltaisiin kokeiltu, niin varmaan ei oltaisiin menty naimisiin, koska meillä oli ihan ensimmäiset vaikeudet alkoi siitä, että kaikki ei toiminutkaan. Ja
niin kuin olisi ehkä voinut elokuvien mukaan ajatella, että kaikki heti siitä vaan suitsait ja jouduttiin käymään ihan lääkärissä ja kaikkea. Mutta mulle se oli niin kuin tosi puhutteleva, koska ajatellaan, että se ei olekaan se juttu, mikä on se asia, miksi me ollaan menty naimisiin, vaan me mennään niin kuin, vaikka toisessa olisi mitä vikoja, niin silti me ollaan luvattu rakastaa. Ja eikä se olekaan, niin kuin totta kai se on aivan ihanaa. Ja se kuuluu avioliittoon ja se pitää niinku sen mun mielestä jotenkin liimana. Seksi on ehkä sellainen liima, mikä sitten liimaa, mutta niinku kuitenkin se, että on se turvallisuus, voi toiseen luottaa. Että vaikka mitä tapahtuu, vaikka mulle tulisi joku sairaus tai toiselle, niin silti mä oon siinä. Enkä mä kyseenalaista hänen niinku olemassaolonsa sen takia, että hänellä on joku sairaus tai muuta. Ja kyllähän se alkuun tietenkin oli kauhean auvoista. No me asuttiin eri paikkakunnalla, mä vielä opiskelin ja sellaista, mutta sitten totta kai, kun me ollaan niin paljon tehty yhden tai ollaan niin oltu kauan jo töissä tai samassa kotona ja näin, niin onhan se sitten, että se voisi myös arkipäiväistyä, kun ollaan koko ajan kahdestaan. Mutta jotenkin meillä se ei ole vaan arkipäiväistynyt, että ehkä kummallakin on omaa tilaa sen verran tarpeeksi, että sitten kuitenkin sitten se yhdessä oleminen on sitten niin mukavaa. Ja eihän kaikille sovi se, että ollaan koko ajan 24/7 yhdessä. Mutta jotenkin kai me ollaan niin läheisriippuvaisia, tai meillä on joku tällainen... Se on ihan terve läheisriippuvaisia. Että ei just osaa sitten enää ollakaan ilman toista, mutta et jotenkin se... Ja sitten just se, että se on sitä pientä osoitusta, että jopi esimerkiksi tykkään hirveästi Runebergin tortuista, niin ensimmäiset kun tuli kauppoihin, niin mähän kiikutin niitä silleen, että siis se on sitä toisen huomioimista niissä pienissäkin asioissa ja sellaista, että... Niin, en mä tiedä. Ei mulla mitään sellaista reseptiä, millä avioliitto säilyy hyvänä, mutta... Toi on mielestäni tosi tärkeä asia, siis toi ensinnäkin, että rakkaus ei ole tunne, vaan se on valinta, se on päätös, sä oot siinä, huolimatta kohteleeksi aina sua välttämättä hyvin se toinen ihminen, siis tulee aikaa, jolloin toisella on vaikka vaikeita aikoja ja se kohtelee silloin ehkä sua itse, tai niin kuin tavallaan näkee itteensä omat ongelmansa, vaikka pystyy nähdä sua silloin. Ja niinäkin aikoina sä valitset rakastaa toista ja sä saattaa sairastua tai niin kuin, tiedätkö, kaikenlaisia asioita tulee, että se rakkaus on ensisijaisesti valinta. Mutta kyllä siellä se tunnekin on mukana, ei se tarkoita mitään tunnekylmyyttä, että sit sä oot vaan robottina vaan painelet menemään. Mutta se, että jotenkin mä ajattelen, että niin paljon nyt tässä ajassa ja meille naisille etenkin tuodaan sitä, että se on romantiikkaa ja jos se on vaikeeta, niin sitten sä olikin varmaan väärä ihminen ja siinä ei ole vaan mitään järkeä sen kanssa, koska onko ystävä väärä, jos sulla on vaikeuksia ystävyydessä, niin kuin ihmiset panostaa ihan sikana ystävyyteen nykypäivänä, että niin kuin ystävät ja tyttökaverit ja ne niiden, että niissä niin kuin ei kuitenkaan luovuta, mutta siitä yhtäkkiä puolison pitäisi olla, että se niin kuin kaikki vaan menee kaikki vuodet vaan sulavasti. Ja sitten kun sitä hiipii kristilliseen seurakuntaan, me tarvitaan niin paljon muistutusta siitä, että tämä on ensisijaisesti päätös. Ja 20 vuoteen tai 30-40 sä et pääse niihin, jos sä meet jokaisen tunteen mukaan. Ja ehkä siinä on just sitä, että no okei, meilläkin totta kai kun me ollaan koko ajan yhdessä, niin siis sehän on tosi raadollista. Joten joskus ollaan mietittykin sitä, että jos ei 8 tuntia päivässä näkisi, niin kuinka glamouria se sitten olisikaan. Olisi ihana nähdä toinen pitkästä aikaa, kun 8 tuntia oltu töissä erossa toisesta. Sä olet aivan muuttunut näiden 8 tunnin aikana. Niin. En tiedä, mutta jotenkin just mä oon kanssa sitä mieltä, että kun se on päätös rakastaa toista. Ja sitten silloin sitä ei niin kuin se tunne lähde viemäänkään. Ja tuleehan niitä tunteita, väkisinkin tulee tunteet ärsyttävää ja onpas se niin just, että en voisiko sen vaihtaa. Mutta ehkä siinäkin on just sitten se, että Jumala edessä on luvannut sitten kuitenkin niin kuin myötä ja vastamäessä, niin haluaa pitää sitä, niin kuin sitä Jumalalle antavaa lupausta niin tärkeänä, että sitten ei... Niin kuin lähde sen ajatuksen mukaan, että voi että olisiko joku toinen parempi, vaan heti katkaisee. Musta siinä on myös sellainen asia, mitä nykyaikana voisi korostaa, että se ei ole väärin, että se ajatus tulee, tai se ei ole väärin, että sä mietit, että tyhmä, että pitäisi ottaa joku toinen. Mutta se, että sun pitää katkaista se ajatus ja itsellesi, sun pitää itseäsi niinku ohjata, että hei, tää on väärä ajatus, älä lähde ton mukaan, koska sitten ainakin ne ihmiset, ketä mä tunnen, niin sitten kun ne lähtee ruokkimaan sitä, niin sitten se oli jo, se moppo meni sinne suuntaan. Että... Mä joskus kuulin siitäkin kanssa, että se taistelu niin kuin syntiä vastaan yleensäkin, että käydään sydämessä. Että se on niin kuin, tavallaan se on mennyt jo pitkälle sinun, kun se alkaa näkymään jollain tavalla ulospäin. Et siellä sä käyt siellä taistelua, että ajatuksia ja tunteita, niitä tulee koko ajan. Sulla voi vaikka tulla ihastu, että oi, mahtava tyyppi. Niin, mutta siinä vaiheessa sä valitset, jatkatko se sen kanssa vai teetkö tosta poikki. Kyllä. Koska... Mä oon tehnyt tämän valinnan. Niinpä. Että se niin kuin, tavallaan ihminen on kuitenkin, tunteet ei ole jotain, mitkä hallitsee meitä, vaan ne on vaan tunteita ja ajatuksia. Että niin kuin, en ole vaarallisia, kai ne kertoo paljon jostain asiasta, esimerkiksi jostain vaikka, että
jos vaikka tulisi nyt tämä tilanne, että joku toinen vaikuttaisi ruohoisvihreämpää tuolla, niin se helposti sehän kertoo siitä, että sä oot tyytymätön jostain omassa elämässä. Se ei se tarkoita, että toi tyyppi olisi se juttu, vaan silloin pitää palata taas siihen, että mikä mun sisimmässä on, mistä nämä tulee, tai jos toi toinen on ärsyttävä, niin niin kuin, no, voisi olla joskus ärsyttävä. Se on välillä ärsyttävä. Mut myöskin se, että joku meidän kivuissa nyt niin kuin kolahtaa ja jotain, ehkä silloin jotain prosessoita, mutta et pistää ne omaan perspektiiviin, että tämä ei ole vakavaa, että näitä tunteita tulee. Ja jotenkin sitten ehkä itse ajattelee sitä niinkin, että ei koko ajan ajattelisi sitä, että ärsyttävä toi toinen, kun se on tollainen toinen, vaan sitten voisi niin kuin miettiä sitä, että miten mä itse toimin, että miten mä voin olla oikea sille toiselle, että tuoda sitä sellaista palvelevaa ja rakkautta niin kuin itse, vaikka ehkä ekstra just sillä kohtaa, kun se toinen ärsyttää. Että, niin kuin, että silloin pyrkiä siihen, että mä voisin olla nyt hänelle toiselle avuksi, kun silloin on selkeästi paha tilanne, se on sairas tai jotakin. Ja silloin olla niin kuin se oikea siinä hetkessä sille toiselle. Että me jotenkin täällä niin kuin jotenkin ajatellaan aina, että kuka on mulle se oikea ja onko tämä nyt enää mulle se oikea. Ja me ei ajatellakaan sitä, että onko mun niin kuin asenne tähän meidän perheyhteyteen niin, että mä voisin palvella tässä ja mä voisin olla se osa tätä perhettä niin kuin oikealla tavalla. Mulle tuli mieleen hauska, kun yksi saarnaaja sanoi sitä, että hauskasti vaan sitä, että kun tavallaan me tuodaan se tunne aina siihen, että rakkaus on tunnetta. Mutta sitten kun me kuitenkin kristittynä tiedetään, että meidän pitäisi rakastaa niin kuin Kristus rakasti seurakuntaa. Ja sitten se sanoi, että tälleen vaan hauskasti, että ei niin kuin Jeesukselle tullut sellainen, että vitsi, sellainen fiilis olisi tänään, että tekee mieli mennä ristille. Rakkaus on jotain, ei se halunnut mennä sinne, mutta se meni, koska se rakasti ja se oli ainoa keino pelastaa seurakunta. Niin tavallaan just tämä, että me tehdään ikäviä asioita sen takia, koska me valitaan tehdä niitä. Ja rakkaus on sitä, että siltikin vaikka musta ei tunnu siltä, niin mä teen sen, koska mä oon valinnut mennä tämän tien ja rakastaa tätä ihmistä. Ja se on ensisijaisesti lupaus. Kyllä. Mitähän me vielä keksitään sanoa ihmisille tsemppinä? No meillä on tällainen hokema kotona, mikä meitä kantaa. Tämä ei ole mitenkään hengellinen, vaan että puolen vuoden päästä se helpottaa. Ja sillä me ollaan päästy aika monta sellaista raivaripaniikkihetkeä, kun lapset on ihan siis kaarellaan ulvoa ja kaikkea. Ihan sellainen, ei tästä ei niin kuin lopu ikinä. Niin se ajatus, niin kuin, että tämä helpottaa. Että okei, puolen vuoden päästä saattaa olla sillä toisella se uhmaikä, kun sillä just ketä siinä hetkessä saat ihan niin kuin silmät pullistuu päästä ja ahistut. Mutta niin kuin se, että kun sä itse ajattelet, että muutama askel, niin tämä käy helpommaksi. Ja sitten toisaalta niin kuin ajattelee ja huomaa sitten hetken päästä, että itse asiassa niinhän sinne kävi. Koska niinhän se menee, lapset kun kasvaa ja kehittyy, niin sitten ei sitä muistakaan, että ai niin silloin olikin sellaista tai silloin oli tällaista. Mutta sinne, kun on siellä sen kiukkukohtauksen äärellä siellä kotona, niin tuntuu, että eihän tämä lopu koskaan. Niin kyllä mä voin sanoa, että kyllä se loppuu. Että sillä hokemalla me ollaan monta tuollaista, että molemmat aina toisille, että hei, mutta puolen vuoden päästä tämä helpottaa. Toi on aivan totta ja tuohon me jäädään kiinni. Puolen vuoden päästä se helpottaa, mitä ikinä käyt läpi elämässäsi. Ja ihan oikeasti just tämä vietä Jumalan kanssa aikaa, koska sieltä me saadaan se voima ihan oikeasti. Se on ihan todellinen voima, ainakin mulle se on tullut niin todelliseksi, että en voi enempää taaskaan niin kuin aina sanoa tätä. Ja sitten, että eletään sitä siinä päätöksessä, ei mennä jokaisen tunteen mukana ja rakastetaan meidän perheitä. Jätetään aikaa perheidenkin kanssa. Kyllä. Aamen. Olkaa siunattuja, me nähdään taas. Moikka. Moi moi.